Pitää löydä ne loistia, pitää löydä ne loistia, ja pitää löydä ne loistia.
otatte koko ajan huomioon lohkeria vastaan. Ei löydy, se ei löydy millään paikkaa, missä mennä läpi. Thank you.
Siis täytyy huomattaa tässä vaiheessa, että kuulet on myös kylmiä. Kiitos tänä päivänä. En kuitenkaan rupea suomalaisesta pizzaa tässä vinkin kuvoissa, vaan tämmöisi toivottavasti. Kamasuttura Kallio on ollut yhden kohdalla. Kamissa on numero 10. Kolo piste, kun me jokissa saa kikat kerättyä Kalliolle. Epäonnista, paljon tulee jo.
kalliolle reipuu 33, 10 minuuttia, 45 sekuntia aikaa ensimmäistä erää. Juuri numero 14 lähtee liikkeelle. Siellä on Kamasuttura luoda nuorannasta sekä
nöppijälle johtaa alan. Jammerkin tuntumassa. Tosi hyviä leivoksia. Ja siellä on nyt kuulkaa se alennus puoleen hintaan.
Kamasuttura jatkaa tähän tämmöinen. Joukkueesta pelaa joukkueen noita A-joukkueen pelaajia ja